Tervetuloa Hollantiin ja Leidenin yliopistokaupunkiin. Toisinaan kun puhutaan näistä keksintöpaikoista, niin itse keksintöä tärkeämpää on paikka. Paikka, jossa ilmapiiri on sellainen, että se kerää puoleensa, imee puoleensa innovatiivisia ihmisiä ja he keksivät sitten jotain uutta. Paikka, missä luovuus kukkii. Ja siinä mielessä tosiaan tämä Leiden on ollut oikein hyvä paikka ja nimenomaan tuo rakennus tuossa on hyvä esimerkki tästä. Käydään katsomassa. Heike Kamerling. Onnes oli 1900-luvun alussa Leidenin yliopistossa kokeellisen fysiikan professorina, jolloin täällä tehtiin suuria tieteellisiä keksintöjä lähes liukuhihnalta. Ja tästä nimenomaan Onnes on erittäin hyvä esimerkki. Hänen erikoisalansa olivat kylmät lämpötilat ja tekniikat, miten lähelle absoluuttista nollapistettä päästiin. Hän onnistuikin nesteyttämään heliumin ensimmäisenä vuonna 1908 ja saavutti samalla sen aikaisen kylmyysennätyksen, eli 3 kelviniä 3 astetta päälle absoluuttisen nollapisteen. Tämä keksintö auttoi häntä keksimään puolestaan suprajohtavuuden, eli ilmiön, missä hyvin kylmässä lämpötilassa sähköjohdin muuttuu yllättäen sellaiseksi, että sen sähkövastus katoaa lähes kokonaan. Tämä tapahtui vuonna 1911, siis aika täsmälleen 100 vuotta sitten. Kumpikin näistä olisi ollut Nobelin arvoinen, mutta hän sai vain yhden sellaisen vuonna 1913 yleisesti kylmätutkimuksestaan. Onnesin työ oli mahdollista osittain siksi, että Johannes van der Waals oli tutkinut täällä häntä ennen kaasuja ja nesteitä sekä niiden käyttäytymistä nesteyttämisen ja kaasuksi muuttumisen aikana. Sitä ennen puolestaan Peter Seeman havaitsi täällä, kuinka voimakas magneettikenttä sai säteilevän kaasun spektriviivat hajoamaan useaan osaan. Koska atomin olemusta ei tuolloin 1800- ja 1900-lukujen vaihteessa tunnettu, oli tällä suuri merkitys myös teoreettisesti. Ja täällä keksittiin myös ensimmäinen sydänsähkökäyrää mittaava laite, siis EKG. Sen teki Willem Einthoven, jolle tästä annettiin Nobel vuonna 1924. Itse asiassa Tukholmassa Nobel-museossa on esillä erittäin kiinnostava näyttely siitä, millaisia ovat olleet luovuuden tyyssijat, paikat, joista on tullut paljon Nobel-palkintoja. Yhteisiä tekijöitä niille kaikille on ollut paitsi luovuus, niin myös avoimuus, vapaamielisyys, laajakatseisuus. Niihin on tullut opiskelijoita sekä tutkijoita ympäri maailman. Niissä on ollut tekemisen meininkiä. Kenties Japanissa tai Australiassa tai Kaliforniassa kehitetään aikanaan esimerkiksi suprajohtavuus sellaiselle tasolle, että se on todellakin osa arkipäiväistä elämäämme. Ja mitä tuohon suprajohtavuuteen tulee, niin se oli jotakuinkin 100 vuotta sitten, kun tämä alussakin mainittu Kamerlich Onnes keksi sen tuossa kulmassa olleessa laboratoriossa.